osaamisen hankkiminen on suoritettu ja tultu siihen vaiheeseen, että pitäisi lähteä näyttämään sitä osaamista ammattiosaajan näytössä. Ja tässä koitetaan tehdä tämmöinen filmi, joka auttaisi sitten teitä siinä, että tästä filmiltä löytyisi vastauksia niihin kysymyksiin, mitä se näyttö aiheuttaa. Eli pitää ensinnäkin erottaa kaksi asiaa, on osaamisen hankkiminen ja osaamisen osoittaminen. Ja osaamista hankitaan täällä koululla lähipäivissä, sitten on tehtäviä erilaisia ja sitten meillä on semmoisia seurantakohteita, mitkä pitäisi olla suoritettuna ennen kuin lähdetään osoittamaan sitä osaamista. Ja osaaminen osoitetaan sitten tässä ammattiosaajan näytössä. Ja se on sitten vähän semmoinen tilaisuus, että siellä sitten tehdään se työtehtäväkokonaisuus, mikä on suunniteltu. Ja sitten siellä täytyy olla arvioitsijat paikalla ja se arvioidaan. Ja silloin tulee vasta se tutkinnon osan suoritus niin kokonaan suoritettua, kun se näyttö on suoritettu. Eli se näyttöön sitten on edetty, että lähdetään suunnittelemaan sitä, eli meillä osaamista on. Niin nythän me voidaan suorittaa se näyttö joko täällä koululla tai sitten mieluisesti työelämässä sen työssäoppimisjakson aikana tai sitten jollakin muulla tavalla. Ja nyt sitten onkin tärkeää, että te olette opettajan yhteydessä siitä, että miten tämä näyttö toteutetaan, että onko se työpaikalla, onko se teidän omassa yrityksessä vai sitten täällä koululla. Ja siinähän sitten tärkeitä asioita on ne, että milloin se tehdään ja tosiaan missä ja mitä niitä tutkinnon arvioituvia kohteita siinä näytössä voidaan näyttää ja mitä asioita sieltä jää niin kuin näyttämättä. Että missä ne voidaan näyttää sitten, että pitääkö yhdistää useampaan näyttöön vai saadaanko kerralla kaikki vedettyä. Vai tuleeko sieltä seurantakohteista sitten, että on täällä koululla jo näytetty se osaaminen niiltä osin. Eli se näyttösuunnitelma on todella tärkeä paperi ja se pitää olla hyvissä ajoin opettajalla, kun me suunnitellaan kumminkin pitkäksi aikaa eteenpäin aikataulutukset ja muut, että me voidaan järjestää arvioija sinne näyttöön ja sitten voidaan katsoa, että onko se realistinen, että tämä tutkinnon osa voidaan tässä tehtävässä näyttää. Ja monesti sinne myöskin työelämäarvioitsijat tarvitaan ja heidän kanssaan täytyy sopia. Eli se näyttösuunnitelma on se oikeastaan todella tärkeä paperi tämän hallinnon kautta, ja että me voidaan coachata teitä niin kuin oikeaan suuntaan siinä, mitä ollaan tekemässä. Ja sitten ei tule niitä pettymyksiä, että asia on mennyt jo todella pitkälle ja te olette sopinut esimerkiksi jonkun porukan kanssa, teillä on joku juttu, missä te voisitte tehdä vaikka näytön tai työmaalla, mutta meillä ei ole arvioitsijaa siellä. Niin silloin ollaan niin kuin hankalassa tilanteessa. Ja sitten sellainen asia on tullut monesti esille, että tässä arvioinnissa pitää olla tietty arviointikoulutus ja me tehdään siinä hallinnollinen päätös siitä arvioinnista ja siitä arvosanasta, jos on valitusoikeus sitten opiskelijalla. Ja sitten tämä esteellisyys nousee joskus esille, että kuka se voi oikeastaan arvioida. Mutta me pystytään sen näyttösuunnitelman perusteella näitä kaikkia asioita puntaroimaan, että onko se ok vai ei, tai mitä meidän pitäisi siinä kehittää ja parantaa. Sen takia tämä näyttösuunnitelma pitää olla opettajilla vähintään 2 viikkoa ennen, mutta tämä tieto siitä näytöstä pitää olla vähintään kuukautta ennen, että me tiedetään kaikki nämä asiat sitten saada kohdalle siihen hetken, kun se näyttää. Ja sitten käydään lyhyesti tämä prosessi vielä läpi. Vähän niin kuin kertauksen vuoksi tämä osaamisen näytön prosessi. Ja tämähän löytyy teillä, kun te menette It's Learningiin, niin etusivulta otsikolla arviointiopas opiskelijoille. Eli siellä on tämä sama juttu ihan niin kuin tämmöisenä kirjallisena matskuna. Ja siinä on niin kuin 4 kohtaa ja se tärkein on, että perehdyt tutkinnon osan ammattitaitovaatimuksiin. Että mitä ne on. Ja ne löytyy sieltä E-perusteista, luonto- ja ympäristöalan perustutkinto.
ja sen tutkinnon osan kohdalta, mitä te olette näyttämässä tai opiskelemassa. Siellä on semmoisia pollukoita, mitä pitää osata ja mitkä kohdat arvioidaan. Ja sitten teidän pitää huolehtia, että te osaatte ne kaikki arvioitavat kohteet. Tai sitten siellä näyttösuunnitelmassa, että miten se on näytetty jossain muualla, jos ei se tässä näytössä tule esiin. Sitten teidän pitää päivittää opettajan kanssa sinne henkilökohtaiseen hoksiin se alustava suunnitelma näytöstä ja voitte vähän miettiä myös niitä tavoitteita. Että meillähän niin monesti tavoitellaan aina kiitettävää, mutta tutkinnon voi suorittaa niinkin, että sulla on se joku muu numero, jos ei se ole ihan sitä, mistä sä et pääse niin viimeisen päälle siihen kiinni, niin sä voit lähteä, että kun mä saisin tästä hyvän, niin että lähdetään tavoittelemaan sitä, se on hyvä. Mutta coachina me aina ajatellaan, että lähdetään sitä kiitettävää hakemaan ja pidetään aika lailla rima niin korkealla. Mutta se yhdessä sitten päätetään, mitä lähdetään hakemaan. Ja sitten selvitetään, minkälaisessa työtehtävässä tämä osaaminen voidaan osoittaa. Ja siellä on siellä It's Learningissa tosiaan nämä asiat merkitty ihan semmoiseksi poluksi, miten se tehdään. Ja eipä siinä sitten sen kummempia muuta kuin onnea ja menestystä siihen näyttöön. Ja teillähän tulee yleensä niin aivan niin kuin mahdottoman hyviä näyttöjä, että okei, välillä niin kuin hirvittää niin hyvin. Yes.